Miten ne perkeleet olettaa meikän löytävän yhden hopean hehtaarien kokoiselta alueelta? Neula ja heinäsuola. Soittako kelloa? Se on sun henkilökohtainen ongelmasi. Se hevosen täytyy löytyä. Se on hevonen tai virkamerkki. Eikö? Sidottu murha ja köyden jatkoksi tommonen pitää laittaa. Kyllä se hänet täsmälleen tässä suunnassa. Niin varmaan. Älä puhu paskaa senkin raukkaa. Mä tiedän, että sä sitä tehnyt, mutta en mä sitä tiedä. Nyt lähdet vaan hiljaisesti mukaan. Sellissä sä olet turvassa hirsikyydellä. Noniin, eiköhän lähdetä sit selvittämään asiaa kamarilla. Mitään hemmettiä niitä isokenkäisiä hölmöjä. Tämän kyllä pahasin yksi konsi ja mä kaakki nyt rupes kiinnostaa. Hyvä homma alkaa taas raskattaa mädältä kalalta. Ei kajautatkaan, se pitää vaan kääriä hyötelöitä hommia. Oteeliksi voisinkin pistäytyä Chimentaan vielä ryypyllä. Semmoinen kirkastaa aina ajatuksia.